2-1 HJK:lle. 2-0. 3-0. Mitä matsipäivän rutiini ja näin iso peli? No, käytännössä sama rutiini joka kerta. Muutama bisse alku, että saa nestemäistä laulukirjaa. Saunaa, pari bissee. Hankittu vähän kaulaliinaa ja pipoa. Tänään on syöty hyvin ja käyty vähän ulkoilemassa, niin jaksaa katsoa peli. Yleensä jotain tosi proteiinipitoista tietenkin aamupalaa. Ja otetaan tarpeeksi päälle. Sama. Se ei tuota pelin jälkeen ääni ole siinä kunnossa, että siitä ei kuulu yhtään mitään, niin sitten on huudettu tarpeeksi. Äänihuulet on auki. Jaa. Sieltä sä päädystä tänään? No, kylläkin päätyy mennä. Tänään varmaan seistää kans koko matsi. Ihan varmasti. 2-0 klubille. KuPS yliyrittää ja me tehdään byyrit. Sitten mennä. Mikä fiilis tästä ekasta puoliajasta? Mä en tiedä, saako tässä kiroilla, mutta sanotaan, että se meni just niin kuin ajattelin, että KuPSi tulee hulluna päälle. Sopettaa tosi paljon. Kun ei saa kiroilla, niin en viitti sanoa. On se jo 2-0 vielä. Pelokasta ja ahdistunutta peliä. KuPShan on ollut parempi. Mä antaisin semmoisen neuvon, että ei antaisi tuon maalle vähän nousta noin ylös, vaan pani syöjätkin ne viereen. Ehkä Pandeen ottaisin vaihdosta kentällä. Se toisi niinku hyökkäyksen leveyttä, mitä tarvitaan. Hyökkäys on paras puolustus ollut aina futiksessa, ja niin se on tänäänkin. Aina on luotto. Forza HJK. Taas jälleen kerran. Paikan päällä aina kivempaa. Vuodessa 78 klubi kannattaa. Suomen parhaimmat fanit löytyy tästä katsomasta.